Heippa kaikille. Jatketaan meidän uuden kuun teemalla vielä toiseen otteeseen tänä viikonloppuna. Eilen tein ensimmäisen tulkinnan tähän uuteen kuuhun liittyen. Ja tässä mulla on esillä nämä laatikot, joista nyt lähdetään, mistä korteista lähdetään liikkeelle. Pidetään meillä täällä Ganesha edelleen viestintuojana ja apuna. Ganesha, joka on ja edustaa esteiden poistamista, hyvää onnea, viisautta ja älykkyyttä ja on näiden kaikkien Jumala. Ja hän edustaa nimenomaan uusia alkuja. Mutta mä lähdin tekemään heti perään uutta tulkintaa, koska mulle annettiin sille aihe, joka on vapaus. Ja tästä on tarkoitus nyt lähteä puhumaan. Me ollaan ohjelmoituja. Ja kun sä katsot tämänhetkisen maailman, kollektiivin energiaa ja sitä, mitä tapahtuu yksilötasolla samanaikaisesti sinun elämässä tai sun lähellä olevan ihmisen elämässä. Sieltä tuli ensimmäiset kortit. Achievement. Perseverance. Ja tällä ensimmäiseksi kerrotaan siitä, kuinka saavutukset vaativat sinnikkyyttä ja sitkeyttä, kestävyyttä ja sisua. Ja vapaaksi tuleminen vaatii sitä myös. Mutta tosiaan, niin kuin puhuttiin, siitä, mitä tapahtuu tällä hetkellä tässä meidän maailmassa, niin kaikkihan tapahtuu sekä yksilötasolla että kollektiivin energioissa. Ja kun sä katsot sitä, niin sä huomaat, että se suuri tietoisuuden nousu ja nostaminen on meneillään tällä hetkellä ja on ollut jo jonkin aikaa. Ja se, mikä sen teemana on, on vapautuminen ja vapaus. Vapautuminen ja itsejemme vapauttaminen näistä erilaisista ohjelmoinneista. Eli tästä on tässä meidän ihmiskokemuksessa tällä hetkellä kyse. Ja tämä on minun mielipiteeni, tämä on minun näkemykseni asioista. Ja jos tämä viesti ei sinulla resonoi, niin siellä on varmasti joku, jolle tämä viesti on tarkoitettu. On kyse siitä, kuinka meidät on ohjelmoitu olemaan, elämään, uskomaan ja toimimaan. Ja kuinka me nyt vapautamme itsemme tästä. Ja se vaatii sitkeyttä, sinnikkyyttä. Sieltä pompsahti seuraava. Cultivation. Kyllä, se vaatii kehittymistä, se vaatii kehittämistä, se vaatii harjoittelua, sitkeyttä, sisua, saada nyt sitä kehitystä aikaan ja päästä sinne vapauden tielle. Meidän syntymän hetkellä, silloin kun me tulimme valona ja sieluna tähän meidän kehoon,
niin melkein jokainen meistä, suurin osa meistä, alkoi heti kokemaan niin sanottua ohjelmointia. Sitten otetaan tarotpakoista seuraavaksi. Ja mä puhun ohjelmoinneista. Ne on niitä, jotka kertoivat meille, mitä ajatella. Ohjelmointeja, jotka kertoivat meille, mitä tehdä. Mikä on oikein ja mikä on väärin. Mikä on hyvää ja mikä pahaa. Ohjelmointeja, jotka kertoi meille, mitä tuntea ja mitä ei tuntea. Ohjelmointeja, jotka kertoi meille, kuinka käyttäytyä. Esimerkiksi, jos olet tyttö, nainen, feminiinisyyden ilmentymä, niin sinä käyttäydyt ja sinun kuuluu käyttäytyä tällä tavalla. Jos olet poika, mies, maskuliininen osapuoli, niin silloin sinun kuuluu käyttäytyä tuolla tavalla. Ja me on tultu ja me tultiin ohjelmoiduiksi myös siitä, että meidän rauha, ilo, meidän vapaus, meidän rakkaus, että se on ulkoista. Me tultiin ohjelmoiduiksi siten, että meidän totuudet on ulkoisia. Niin, että kaikki mitä me tarvitaan, kaikki mitä me saadaan, kaikki tulee ulkoa päin. Ja että kaikki on ulkoista. Ja se mitä näiden ohjelmointien myötä tapahtui, oli se, että me luultiin, että näin tämä on. Me pidetään tätä normaalina. Kun mä laitan TV:n päälle, mulle kerrotaan siellä, kuinka minun kuuluu ajatella. Mitä minun kuuluu ostaa? Miltä minun kuuluu näyttää? Miltä minusta kuuluu tuntua? Itsestäni, perheestäni, ystävistäni, ympärillä olevasta maailmasta. Ja tästä ohjelmoinnista johtuva jännite on vetänyt meidät meidän oman tietoisuuden ulkopuolelle. Se on vetänyt meidät meidän oman valon, meidän oman totuuden, meidän oman olemuksen ja meidän oman sielun ulkopuolelle. Ja ainoa tapa, jolla me päästään tämän ihmistietoisuuden evoluutiossa eteenpäin on se, että ensimmäiseksi me huomataan se, että meidät on ohjelmoitu. Ja se on valtavan iso ymmärrys ja ensimmäinen askel kohti sen vapauden saavuttamista. Ja se vaatii harjoitusta, se vaatii sinnikkyyttä ja sisua. Niin kuin eilisessä uudenkuun tulkinnassa jo puhuttiin, että se vaatii sitä epämukavuusasteelle asettumista. Mutta ensimmäinen askel on ymmärtää, että tämä asia on näin. Meidän täytyy huomata, että meidät on ohjelmoitu. Ja että me ollaan myös kiitollisia tälle asialle. Siitä ei tarvi olla surullinen, siitä ei tarvi tuntea syyllisyyttä. Esimerkiksi jos meille on kehittynyt trauma tästä syystä, meidän ei tarvi olla niin kuin sitä ei olisi tapahtunutkaan. Mutta se vaatii sinnikkyyttä. Meille opetetut asiat, kuten se, että auktoriteetteja on kunnioitettava, johtohahmoja on kunnioitettava ja seurattava. Välittämättä siitä, minkälaisia asioita he meille kertoo ja mitä he käskee meidät tekemään. Ja samaa aikaa me tunnetaan ehkä meidän sisällä, että jokin tässä nyt mättää, jokin tässä ei tunnu hyvältä. Ja me saatetaan huomata tämä jo lapsena. Jokin tässä ei tunnu hyvältä. Ja käskyksi tulee usein
Onko sulla tuollaisia tunteita? Piilotanne. Esitä, ettei niitä ole. Ei saa olla väsynyt, pitää jaksaa. Ei saa olla vihainen, mene huoneeseesi. Ole hiljaa, tuollaisia tunteita ei saa näyttää täällä millään tavalla. Mutta se, mikä siellä on, on meidän tietoisuus, meidän valo, meidän sielu, se on me. Se on se, keitä me oikeasti ollaan. Ja kun sä saavutat sen, että sä tulet linjaan itsesi kanssa, susta tulee aito. Susta tulee todellinen. Sä alat tehdä asioita, joita sinä itse oikeasti haluat tehdä. Sä uskallat puhua sun omaa totuutta välittämättä siitä, mikä on ulkoinen reaktio siihen. Ja silloin sä poistat tätä ohjelmointia ja näitä ohjelmointeja. Kaikista niistä systeemeistä ja rakenteista, jotka on pitänyt sua paikallaan ja ehkä jumissakin. Ja se, mitä silloin tapahtuu, on se, että monet triggeröityvät tästä. Monet ärsyyntyy, kun sulle tapahtuu näin. Ja ne on niitä, jotka on itse vielä ohjelmoituja, koska heillä ei ole vielä rohkeutta. Heillä ei ole rohkeutta vielä luottaa itseensä. Meidät on ohjelmoitu niin, että me ei luoteta itseemme. Niin, että me ei luoteta siihen totuuteen ja voimaan, joka on meidän sisällä. Meidät on ohjelmoitu niin, että me ei uskota, että meidän äänellä on merkitys ja että sillä on väliä. Meidät on ohjelmoitu niin, että me tehdään niin kuin kaikki muutkin tekee. Ja silloin kun me tehdään niin kuin kaikki muut tekee, niin silloin meidät hyväksytään. Silloin me saadaan kehuja ja rohkaisua. Ja tämä koko juttu on ohjelma, se on tietoisuus, josta on tarkoitus tulla vapaaksi. Ja se on ymmärrettävää, että se alkaa jo lapsena. Kukaan ei halua olla ulkopuolinen ja orpo. Me tiedetään kaikki, että jos sä oot jo koulussa, päiväkodissa, missä tahansa erilainen, niin sulle saatetaan nauraa, sua saatetaan kiusata. Yksilöllisyys ja meidän omat ajatukset on se juttu. Mikään ei koskaan ole ollut niin kuin kuulus, vaan päinvastoin. Ja silloin kannattaa seurata valtaväestöä näiden uskomusten mukaan. Pukeutua oikein, tehdä kuten muut tekevät, niin silloin sä oot turvassa. Kunhan sä et vaan keikuta ja keinuta venettä. Kunhan sä et saa muita ihmisiä puolustuskannalle. Ja silloin ja nyt kun meidän tietoisuus kasvaa, niin näin ei voi enää tapahtua. Ja me aletaan repimään itseämme irti tällaisten auktoriteettien alta. Ja useilla meistä on yksityiselämässä sellainen hetki nyt menossa, tavalla tai toisella, parisuhteissa tai työpaikoilla. Ja siksi mä teen tämän tulkinnan. Pitkä alustus tälle. Ja silloin meistä tulee itsenäisiä. Silloin meistä tulee yksilöllisiä. Mutta silloin itse asiassa meistä tulee toistemme kanssa myös enemmän yhtä kuin koskaan. Ja sit otetaan vielä pakan pohjalta se sama vastustamisen energia, joka tuli eilisessäkin tulkinnassa. Me on vastustettu sitä meidän omaa voimaa, sitä meidän omaa
koska meidät on pistetty vastustamaan sitä. Tämä kaikki on pitänyt meidät erossa siitä meidän omasta valosta. Kohtuus. Siellä me löydetään se harmonia meistä itsestä. Nämä on samat kortit kuin eilen. Uskomatonta. Ja on uuden opettelemisen aika. Sauvojen lähetti. Ja se uuden opettelu vaatii harjoittelua. Se vaatii sinnikkyyttä, jotta se vapaus saavutetaan. Meidän energia on aivan valtavan voimakas. Otetaan 9 korttia vielä pakan päältä. Se on ihan valtavan voimakas se meidän oma voima. Sauvojen 2. Tiesittekö, että jokaiseen elävään olentoon on sitoutunut valtava määrä energiaa? Jokaiseen. Tiesittekö, että teissä on niin paljon energiaa, että jos nyt oletetaan, että sä oot suunnilleen keskikokoinen ihminen, niin sinuun on sitoutunut 7 × 10 potenssiin 18 joulea energiaa, potentiaalista energiaa, valoa, voimaa. Ja käytännössä se tarkoittaa sitä, että jos sä haluat saada jotain aikaiseksi tai suunnata sun energian jonnekin, niin jos kuvitellaan, että sä olisit niin taitava, että sä osaisit vapauttaa sun energian, niin sä pystyisit räjäyttämään itsesi voimalla, joka vastaisi 30-kertaisesti isoa vetypommia. Tiesitkö tämän? Niin voimakas on sun ääni. Niin voimakas olet sinä ja sun totuus. Miekkojen 7. Sauvojen 5. Narri. Vaunut. Ja katsokaa. Aurinko. Maljojen 5. Torni. Lanttien 5. Täällä näkyy se yksin jäämisen ja hylkäämisen pelko. Se on se ohjelmointi, mikä siellä on. Meidän systeemi on aina ollut kontrollointia. Manipulointia, aivopesua ja ohjelmointia. Ehkä kotona, ehkä vain ulkoisessa maailmassa, työssä ja niin edelleen, ja pelolla. Mutta kun me ymmärretään se meidän oma totuus, se on niin voimakas, kun äsken kerroin. Sun tunteet, joita sä haluat tuntea, on niin voimakkaat. Sun toiveet on niin voimakkaat. Sun aito, uniikki, itsesi ilmaisu on niin voimakas. Ja oikeasti, ihan oikeasti me tultiin tänne olemaan, kuten sanonta kuuluu, aidoimpia mahdollisia ilmentymiä omasta itsestämme. Siksi me täällä ollaan. Sitten otetaan vielä
heti perään tästä enkelipakasta. Kolme korttia. Kiitos, kiitos, kiitos. Lisäneuvoja sille, jolle tämä viesti on tarkoitettu. Kiitos, kiitos, kiitos. Runsaus. Oma voima. Sun oma voima kuvastuu tämän kortin kuvassa. Se vastaa 30-kertaisesti vetypommia, se sun oma voima, sinä. Ja nyt on aika vapauttaa se. Hyvällä tavalla. Se on vapaus. Se on vapautta. Ei syytä huoleen. Ei syytä huoleen. Romanssi. Okei. Onko siellä jollakulla parisuhteesta kyse? Siinä kuvataan sitä kahden ihmisen rakkaudellista yhteistä energiaa. Tasavertaista. Kaunista. Molemmat huomioon ottavaa. Ja sit mä siirrän taas kameran taaksepäin, niin näette koko pöydän ja lähdetään katsoa vielä kortteja läpi. Pakan pohjalla sinä näyt jälleen niin kuin eilenkin kohtuuskorttina. Sä oot koittanut toimia siltana erilaisten energioiden välissä. Siltana erilaisten maailmojen välissä. Sä oot yrittänyt saada aikaan tasapainoa, harmoniaa. Sä oot koittanut toimia parantavana energiana. Ja toiminut ja yrittänyt parhaasi toimia, kuten sun mielestä todellisen sielunkumppanin kuuluu toimia. Ja tällä sauvojen seiskalla, joka oli toinen pakan pohjalta, kuvataan sitä, että joko sinä olet saanut vastaasi vastustusta, tai sitten sitä, että sinä itse vastustat tätä muutosta, johon sua koitetaan ohjata. Mutta sauvojen lähetti kertoo, että nyt sinun pitäisi opetella jotain uutta, koska hän on oppilas. Ja sitten lähdetään täältä ylärivisteri liikkeelle. Tämä sauvojen vitonen. Kertoo nyt siitä kamppailusta, joka on käynnissä tässä parisuhteessa tai työssä tai missä tahansa tilanteessa, josta tässä on nyt sinulle kyse. Sauvojen vitonen tarkoittaa sitä, että on kyse ihmisistä, jotka yrittää saavuttaa kontrollin oman agendansa puolesta. Tämä merkitsee kontrollia ja ylivaltaa.
Ja tämä kamppailu on voinut olla myös sinussa itsessä. Se on ollut sussa hetki hetkeltä ja aina. Ja se on kertonut sulle, että sä et voi luottaa itseesi. Älä luota tunteisiisi, älä luota tuntemuksiisi, älä luota ajatuksiisi, älä luota totuuteesi, älä luota käytökseesi, koska kaikki tulee mukamas ulkoa päin. Älä luota omaan voimaasi. Me kerrotaan sulle, kuinka sinun kuuluu olla, kuinka pukeutua, miltä sun kuuluu näyttää. Ulkopuoliset tahot kertoo sinulle, kuinka pukeutua, kuinka olla. Sun parisuhteen toinen osapuoli kertoo sulle, kirjat kertoo sulle, media kertoo sulle. Ja kun sä oikeasti ymmärrät, mitä tää on, niin sä ymmärrät, kuinka absurdia se itse asiassa on. Sä tuut ymmärtämään, että sinä ja sun sisin ääni on se, jota sun kuuluu kuunnella. Ja kun sä kunnioitat sitä, niin silloin sä osaat myös kunnioittaa sitä samaa muissa. Me emme hauku, me emme riitele ja tappele ja ole pieniä ihmisiä. Ja pidä huonona niitä, jotka ei ehkä osaa vielä olla omia aitoja itsejään. Ja sitä samaa tarkoittaa tämä miekkojen seiska. Tämä on negatiivisella tavalla käyttäytymistä. Tämä saattaa jollekulle teistä merkitä jopa valehtelun ja epärehellisyyden kohtaamista. Ja nämä on nyt niitä ohjelmointeja, jotka kertoivat meille, mitä ajatella. Niitä ohjelmointeja, jotka kertoivat meille, mitä tehdä. Mikä on oikein ja mikä on väärin, mikä on hyvää ja mikä on pahaa. Niitä ohjelmointeja, jotka kerto meille, mitä tuntea ja mitä ei tuntea. Jotka kerto meille, kuinka käyttäytyä, kuinka pukeutua, miltä näyttää ulkoisesti. Ja tämä tulee nimenomaan ulkoa päin nyt joltain taholta. Mutta sitten tämä tarina jatkuu siten, että tämä sauvojen kakkonen kertoo nyt kuitenkin, että sä oot valintojen edessä. Että sä manifestoit jo tätä keskirivin huikeaa elämää. Tätä keskirivin uuden kaltaista energiaa sun elämään. Tää on sen valmistelua. Siinä sä olet nyt. Mutta ennen kuin mennään keskiriville, niin täällä alarivillä kerrotaan vielä lisää tästä tilanteesta, jotta tämä selkiytyisi sulle paremmin. Tämä maljojen vitonen kertoo negatiivisiin asioihin tai hävittyihin asioihin keskittymisestä. Ja tämä lanttien vitonen kertoo, että jollekulle teistä saattaa olla kyse pelosta tämän takana. Ja niinhän tämä kuvio menee. Ja tämä pelko liittyy esimerkiksi vakauden menettämisen pelkoon, materiaalisen häviön pelkoon tai lämmön ulkopuolelle jäämisen pelkoon, oman perheen lämmön tai heimon ulkopuolelle jäämisen pelkoon. Ja se, mitä me voidaan nyt tässä tilanteessa tehdä, tämän pelon voittamiseksi, tämän ohjelmoinnin ylikirjoittamiseksi, kysy itseltäsi, olenko minä aito itseni juuri nyt? Saanko olla aitona itsenäni ilmaisemassa omaa itseäni ja totuuttani nyt tässä? Vai teenkö mä jotain, jotta mä sopisin joukkoon tai tähän tilanteeseen? Ja jos näin on, niin usko
sulle tulee aivan varmasti se hetki, kun et enää niin tee. Tässä pelossa, kun sä tunnistat sen ja lähdet sitä tunnistamaan, kysy itseltäsi, että käyttäydynkö mä nyt tavalla, jolla muut tai joku muu odottaa minun käyttäytyvän. Vai käyttäydynkö mä sellaisella tavalla, jolla minä haluan käyttäytyä? Ja jos sä tunnistat sieltä sellaisen, niin kysy miksi. Mikä on se pelko, jota tämä kortti osoittaa? Mikä on se pelko, joka on tämän alla? Koska pelko se on, joka estää meitä olemasta niin, että meillä olisi hyvä olla. Eli mikä on se pelko, joka ympäröi tätä asiaa? Ja mä voin vannoa sulle, että on kyse just sellaisesta pelosta, jostain suhun ohjelmoidusta pelosta, josta jo aiemmin sanoin, joka on meihin ja sinuun jo syntymästä saakka ohjelmoitu. Kukaan ei tietenkään halua olla ulkopuolinen ja orpo. Mutta näiden pelkojen keskellä niin ihanasti tämä tornikortti kuvaa sitä 30 vetypommin kokoista energiaa, joka sussa oikeasti on. Tämä on sitä sinun valtavaa elämän energiaasi ja sitä sun valoa. Ja se on nyt se ratkaisu tähän, koska se on se, joka ottaa pois kaiken sen, joka ei ollut vakaalle pohjalle rakennettu, mitä tämä torni tarkoittaa. Tämä on se sinun mahtavan suuri herätyksesi ja se sun ahaa-elämyksesi tästä asiasta. Ja tämän kortin merkitys on myös se, että tämä ei välttämättä ole mukavaa, mutta se on välttämätöntä, jotta sä pääset siirtymään seuraavalle tasolle. Se on se tavoite, joka meille tuli tänne alkuun. Ja tämä on se työ, joka on tehtävä, jota tämä kortti tarkoitti. Tämä on se sinnikkyys, jota nyt tarvitaan. Ja sitä sinnikkyyttä tarvitaan muun muassa siinä tilanteessa, että jos sä oot nyt vielä sellaisessa tilanteessa, josta sä et vielä pysty murtautumaan ulos, niin tunne myötätuntoa itseäsi kohtaan ja koita asettua toimimaan tarkkailijan asemaan. Tarkkailijan asemassa olemiseen kuitenkin niin, että sä ymmärrät koko ajan, että on tällaisesta ohjelmoinnista kyse. Koska ensimmäinen askel tällaisista tilanteista ulos pääsyssä on ymmärtää se, että sä olet tällaisessa tilanteessa. Ja se lähtee pikkuhiljaa, hetkinen, mä oon tässä tilanteessa, jotta mä tuntisin oloni turvalliseksi. Tai oon tässä tilanteessa, koska mulle on kerrottu, että mun kuuluu olla tällaisessa tilanteessa. Ja mä oon tässä siksi, jotta mulla olisi helpompaa. Vau, nyt mä ymmärrän, että mä oon tässä tilanteessa, koska mä en uskalla olla 100-prosenttisesti, 1000-prosenttisesti aito oma itseni ja seurata omia toiveitani ja sitä mun omaa hyvää oloa. Vau, mä pelkään sitä, etten olekaan rakastettu, etten tule rakastetuksi. Koska meille on kerrottu, että kaikki rakkaus tulee ulkoa päin ja että rakkaus on ehdollista. Meille on kerrottu ja opetettu, että rakkaudella ja hyväksynnällä on ehdot. Tai mä huomaankin, että mä pelkään sitä, että kukaan ei kuule minua. Eli tässä kaikessa on kyse sinun uudelleen tulemisesta, sinun itsesi luo. Sinun aidoimmasta olemuksesta, sun valosta, sinun sielustasi ja sinun äänestäsi. Sinä ansaitset tulla nähdyksi.
Sinä ansaitset tulla kuulluksi. Ne on kaikki täällä. Sinä ansaitset tulla rakastetuksi, ehdoitta. Huolimatta siitä, mitä sinä teet. Ja sinä ansaitset kokea elämän, jossa olet vapaa ja jossa on runsautta. Me kaikki ansaitsemme sen. Runsaus. Ei syytä huoleen. Me kaikki ansaitaan se. Ja tätä vapautta kuvataan meille tällä keskirivillä. Tästä tuli aivan huikea. Täällä on pelkkiä suuria arkanakortteja. Ensinnäkin siellä on keskellä. Tulkinnan keskelle tuli vaunut. Se on valmistumisen kortti. Se on menestyksen ja menestymisen kortti. Ja tällä sua kehotetaan nyt siirtymään myös eteenpäin, koska tämä on eteenpäin kohti tuloksia liikkuva energia. Siirtyminen kohti sitä uutta alkua, uutta polkua, uutta rakkautta tai uutta työtä. Ja sitä samaa kuvaa tässä vieressä oleva narri. Uutta alkua. Uutta rakkautta, uutta polkua. Ja nimenomaan ilman pelkoa ja ilman ohjelmointeja, koska tätä narria ei pelko pidättele. Se tarkoittaa sitä. Ja tässä sua kehotetaan päästään irti näistä peloista, joista me on nyt puhuttu. Narri on vapaa. Narri nimenomaan edustaa vapautta, joka on tämän meidän koko tulkinnan teema ja otsikko. Ja tätä aurinkoa kohti. Koko tarotpakan onnellisimmalla kortilla haluttiin kertoa sulle, mikä sinua odottaa, kun vaan olet itse valmis. Onni, onnellisuus, säteily, ilo, positiivisuus. Ja kuinka sattukaan myös aurinko tarkoittaa vapautta. Se on vapauden kortti. Ja aurinkokortti tarkoittaa myös sitä, että silloin sä olet yhteydessä itseesi. Sä oot linjassa itsesi kanssa. Ja se, miten me päästään tähän, on meidän oma totuus. Sitä on vapaus. Se on se meidän päämäärä. Se on se meidän achievement. Se meidän saavutus, mitä me tavoitellaan sillä sinnikkyydellä ja tämän asian työstämisellä. Vapaus, se on minun totuuteni, mitä minä haluan, mitä minä tarvitsen. Ja se voi vaatia uhrauksia, mutta se on tapa, jolla me vapautetaan itsemme. Se on tapa, jolla me vapaudumme ja sitä kautta koko kollektiivi vapautuu. Sitä on vapaus. Siitä vapaudessa on kyse. Ja kun sä vapautat itsesi, niin sä vapautat koko kollektiivin. Ensin vapauttamalla itsesi. Eli ensimmäiseksi tarkkailu, tarkkaile, asetu tarkkailijan asemaan, kun sä olet osana tällaista ohjelmointia missä tahansa tilanteessa. 2.
Muista tuntea myötätuntoa itseäsi kohtaan. Ja muista tuntea myötätuntoa muita kohtaan, jossa kohtaat niitä, jotka ei vielä näe tätä. Ja 3. Ala kysymään itseltäsi, mitä minä voin tehdä päästäkseni ulos tästä tilanteesta. Ja 4. Kysy, kuinka aito sä voit olla, anteeksi, kuinka aito sä voit olla eri tilanteissa, ystäviesi kanssa, perheesi kanssa, kuinka aito sä voit olla sun työympäristössä, kuinka aito ja haavoittuvainen sä saat olla, voitko sä olla sinä. Sitä on tämä itsenäisyys, sitä on vapaus, sitä on rakkaus. Sitä on rakastaa niin syvästi, ettei ole enää väliä, vaikka sattuisi. Sitä on vapaus. Sitä on, kun me tullaan takaisin kotiin. Ja silloin me loistetaan valoina, kirkkaammin kuin koskaan ennen. Ja me sanotaan, että ei enää. Ja silloin me ollaan rakastavia ja myötätuntoisia kaikkia niitä kohtaan, jotka on vielä siellä toisaalla. Tässä näkyy se sun voima ja runsaus. Kuuntele itseäsi, tunne itsesi, puhu sinua. Tule takaisin kotiin. Itsesi luo. Sinä olet se vastaus kaikkeen. Ja koska me tähän anteeksi, rohkeutta tarvitaan, niin sit otetaan vielä lopuksi. Jälleen tästä ihanasta kirjailija, taiteilija, valokuvaa ja Satu Väisäsen rohkeutta on korttipakasta. 1 kortti vielä rohkaisuksi, avuksi, neuvoksi tähän, sille jolle tämä viesti on tarkoitettu. Vielä 1 viimeinen neuvo. Tähän hetkeen, tämän asian äärelle. Tämä on valtavan suuri asia. Tämä on kollektiivisesti ja yksilötasolla tällä hetkellä todella, todella voimakas. Ja nyt kun me saadaan siis vielä tämän uuden kuun energia tähän asiaan meitä tukemaan, niin ilman kostaa on ollut tärkeä suuri tulkinta, joka nyt sitten jatkuu vielä toiseksi osaksi. Jos et ole sitä eilistä tulkintaa vielä katsonut, niin katso ihmeessä se myöskin, koska se liittyy tosi tosi tiiviisti suuresti nyt tähän. 1 kortti vielä tähän loppuun. Kiitos. Tämän vapauden ja korkeimman mahdollisen aikalinjan saavuttamiseksi ja vapautumiseksi. Rohkeutta on tehdä jotain eri tavalla kuin ennen. Teemme suurimmaksi osaksi samoja rutiineja päivästä toiseen. Kuljemme samoja reittejä, syömme samoja ruokia, ajattelemme samoja asioita, tuhansia ja tuhansia kertoja pikkupääkopissamme. Oletko unohtanut, miten täynnä maailma on erilaisia asioita, ideoita, ajatuksia, ihmisiä, harrastuksia ja luovuuden muotoja?
Muuta asennettasi avoimemmaksi. Hylkää tutut toimintamallit ja riko rutiineja, eli niitä ohjelmointeja. Varaa itsellesi aika kalenteriin ja tee treffit itsesi kanssa. Tee jotain, mitä et ole koskaan tehnyt. Jos haluat muuttaa elämäsi suuntaa kunnolla, mieti, mikä kaava on toistunut elämässäsi uudestaan ja uudestaan, ja miten voisit toimia toisin. Jos toistat samoja asioita aina uudelleen, et voi saada eri lopputulosta. Rohkea uskaltaa uudistaa itseään. Meidän esteiden poistaja Ganesha, kiitos. Uusien alkujen luoja. Kiitos, jos tykkäät tästä videosta. Kiitos, jos tilaat tämän mun kanavan. Ja ennen kaikkea, kiitos, että olet siellä. Iloa, valoa, rakkautta, rohkeutta, voimaa. Tähän päivään, tähän elämäntilanteeseen ja tähän hetkeen teille jokaiselle. Ja kuullaan taas pian. Moikka!